Morjesta! Hei, tämä video on just sulle. Mä haluan helpottaa sua saamaan enemmän ja isompia ahvenia. Ja mä kerron 5 vinkkiä, millä sä tehostat sun kalastusta. No ykkösasia, ennen kuin mä lähden käymään listaa läpi, on se, että sä löydät niitä ahvenia. Ja mistä niitä helpoiten löytää? No yleisesti paikat, missä on pikkukalaa. Virtavedet, virranreunat, kivikot, karikot, jos on iso selkävesi, jos vesi on lämmintä, niin niitähän on siellä sun täällä pitkin pikkukalaparvien perässä lokkiparvet ne paljastaa. Mutta sitten kun vesi alkaa vähän viiletä syksyä kohden, ne löytyy vedenalaisten tämmöisten kivikoiden ja pohjapakkojen päältä. Ja jos sä kalastat pelkästään rannalta, niin hei, sillanaluset. Siellä on sillanaluset, on todennäköisesti virtapaikkoja, niin sieltä löytyy se ahven. Eli seuraa, kysele ja kuuntele, missä ahventa on todennäköisesti tullut. Niin varmaan saat tiedon, nimittäin ahven on Suomen kansalliskala ja melkein joka vesistöstä ahven löytyy. Ja nyt aloitetaan sillä ensimmäisellä vinkillä. Viehe. Tärkeää tietää, mitä ahven syö. Ja sen pääsaalis on 3-10 senttiä sillä välillä olevat pikkukalat. Joten ne pyynnöt pitää olla myös pieniä. Ylivoimaisesti yksi tehokkain viehemalli on jiki. Ja me käytetään ahvenelle yleisesti 5-7 senttiin pituisia jikejä. Ärsyvärejä tai luonnollisia värejä, sille ei ole mitään väliä, kunhan se saadaan oikeaan paikkaan. Välillä on päiviä, että vain joku tietty väri toimii, sit pitää välillä vaihtaa. Välillä ei ole mitään väliä, minkä sinne siiman päähän laittaa. Jikillä kalastetaan lähellä siellä pohjaa pompotelle. Mutta sitten kun se ahven ei ole siellä pohjassa, vaan se on tullut väliveteen tai pintaa ja se on tosi aktiivinen, se tarvii sille nopeata uintia sille vieheelle, niin otetaan lippauistin. Tämä lentää pitkälle. Siinä on äärettömän herkästi värisevä lippa. Kova väläke ja värinä on tässä rungossakin. Sillä saadaan se pinnassa oleva ahven ja välivälin ahven lyömään kiinni. Sitten löytyy yksi harakoukulla varustettu lippauistin. Tämä on ehdoten peli silloin, kun mennään lumpeikon keskelle. Joskus ahven on pikkukalan perässä siellä lumpeikossa tai kasvustossa, niin silloin tämä yksi harakoukkunen toimii todella hyvin. Joskus on tilanne, että ahven on tosi passiivinen, se vaan jurottaa ja makaa pohjolla, erityisesti silloin, kun vedet alkaa olemaan viileimpiä. Heittoperho, luonnon karvasta tehty viehe. Tämä on sellainen, mitä pienellä, hitaalla, uitolla, uiskennella ja lähellä pohjaa koukku ylöspäin ja ahvensaalis on varma. Ja sitten yksi yleisesti monikäyttöinen viehe, pieni lusikkauistin, 6-9 senttiin, todella tehokkaita ahvenelle. Ja lusikkauistimen etu on sama kuin jikissä, eli kun me heitetään, annetaan vajota, me lähdetään kelaamaan ja seuraavan kerran, kun se lähtee vajoamaan, niin tämä leijailee todella hitaasti. Ahvenella on pitkä aika katsella, että hei, mikä sieltä tulee, se haukkaa kiinni ja se on siiman päässä. Eli yhteen summattuna nämä kaikki vieheet, nämä on pieniä, sen ahvenen ruokakalan kokoisia vieheitä. Nämä on suurin osa näistä sillain herkästi väriseviä, antaa paljon eloa ja ääntä ympärilleen. Niin ahven tykkää tällaisista vieheistä. Ja yleisesti ahvenellähän voi syöttää myös isoa, jopa 10 sentin viehettä, mutta todennäköistä onko sä pistät tämmöisen 5 senttisen ukon siiman päähän, niin sä tähän ottaa sekä pienet että isot ahvenet. Elikkä todella hyvä valinta se pieni. Ja sitten jos susta tuntuu, että sulle ahvenet on pienet popsiin, niin sit vaihdat isompaa, mutta tällä pystyy kartoittamaan sen sun oma kalapaikan. Pistää alkuun pientä, siihen ottaa kaikki. Ja jos viehe jää jostain syystä pohjaa, niin se on tosi helppo irrottaa esimerkiksi kiven takaa ampumalla tai rämpsäyttämällä vetämällä tästä siimasta. Nyt kun on käyty vieheet läpi, niin se toinen vinkki. Ehdoton ykkönen on kuitusiima. Eli kuitusiima on venymätöntä. Me voidaan käyttää tosi ohutta siimaa. Mulla on keskimääräisesti ahvensetissä 0,10-0,12 millinen siima. Tää kestää yli 10 kiloa vetolujuus tällä. Täällä on helppo heittää pientä kevyttä viehettä pitkälle. Sitten kun tää ei veny milliäkään, niin mä tunnen joka ikisen pienen tärpin. Eli tuntuma tästä vieheestä tähän vapakäteen on niin hyvä, kun kala käy koppaamassa tänne kiinni. Mä aina tunnen, että hetki, oi, se on siellä. Kuitusiima mahdollistaa pidemmät heitot pienillä vieheillä. Meillä on hyvä tuntuma. Vieheet säästyy, me saadaan ne irti sieltä pohjasta. Sitten tämä keltainen väri on sitä varten, että sillä voi seurata, koska meidän siima on
pohjassa. Eli silloin se kuolee siihen veden pintaan ja silloin kelataan, kelauksen aikana jiki nousee ylös. Ja sitten kun se jiki lähtee vajoamaan, niin siima on kireellä. Me voidaan tärppi seurata siimasta, kun siima heilahtaa. Me tiedetään, että se on tärppi, nostetaan vaan vapa ylös ja nautitaan sitten elämästä. Eli kakkosvinkkinä oli kuitusiima. Kolmos vinkki. Kevyt vapa, missä tämä viimeinen yksi kolmasosa tältä kärjestä on herkkä, tämmöinen pehmeä. Eli ahven, vaikka olisi kyseessä isokin ahven, sen huuli on todella hento, todella ohut se huulirakenne. Ja kun siihen on koukku jäänyt kiinni, jos meillä on ihan jäykkä vapa, niin usko tai älä, tämä viehe repii sen huulen ja se kala karkaa. Eli nyt kun meillä on tämmöinen notkeekärkinen vapa, se myötäilee sen ahvenen potkuja vastaan, se kala pysyy hyvin kiinni ja me tunnetaan myös hyvin ne tärpit meidän omaan käteen. Voidaan sanoa, että tämmöisellä pehmeäkärkisellä vavalla kalastelu on melkein kuin perhokalastusta, herkkää ja hentoa ja kala pysyy kiinni. Nelos vinkki, äärimmäinen rauhallisuus. Katsotaan sitten, miten tapahtuu rauhallinen jikaus. Eli heitetään jiki kohteeseen. Sen jälkeen ei kiirehditä kelaamisella. Me voidaan sen verta kelata, että kelataan tämä siima kireelle. Sen jälkeen tehdään 3-4 kelausta. Eli nyt se jiki pomppasi ylös. Ja nyt se vajoo ja nyt ollaan hereillä. Nyt se lässähti siima vedenpintaan, jiki on pohjassa. Mutta on vajoamisen aikana, jos siima heilahtaa tai tunnet kädessä jotain, niin jatkat vaan kelausta ja nostat vavan pystyyn. Nyt jiki on pohjassa. Otetaan 3 kelausta. Päästetään pohjaan. 3 kelausta. Päästetään pohjaan. Nyt tarras kiinni. Se siinä vajoamisen aikana, kun se just oli menossa pohjaan. Ai että. Kyllä oli ahdilla vara vielä yksi ahven antaa. Mutta se äärimmäinen rauhallisuus on kaiken A ja O. Eli sä annat tämän vieheen mennä kunnolla pohjaa. Ja se pyytää sen koko ajan, kun se vajoo. Ja vielä pohjassakin. Eli vavan kärjellä voi tehdä pientä nyppyä. Mä pistän tämä pannukarkeen ahvenan sumppuun ja kokeillaan vielä kerran. Jikitekniikka. Eli heitto. Ja nyt annetaan sen mennä. Sen verta voi kelata alku, että siima on kireä. Ja sit voi tehdä pari nyppyä. Antaa mennä pohjaan. 3 kelausta saadaan se jiki liikenteensä ja kelauksen jälkeen seurataan siimaa, tunnustellaan koko ajan vapakädellä ja sieltä. Ei pysynyt. Nyt on. Ja kattokaa vavan kärkeä. Se yksi kolmasosa tuolla, niin se pitää, tää on vähän pienempi ahve, mutta se pitää tämän kalan äärettömän hyvin paikallaan. Nyt se oli kunnolla kiinni, mutta nämä huulen reunat on sen verta hentoset, se pääsee takaisin, sen verta hentoset, että monesti se repee. Eli ohkasella siimalla mä saan heitettyä pitkälle, vapa notkee, se väsyttää, mutta edelleen, maltti on valttia. Jos mä koko ajan kelaisin, mä en olisi saanut kalaakaan. Siinä oli vinkki 4, eli oo rauhallinen silloin, kun sä jigaat. Lusikkauistimessa on sama tekniikka vähän kuin jikailussa, että heitetään kohteeseen, annetaan vajota lähelle pohjaa ja sen jälkeen odotellaan sitä tärppiä, se värisee komiasti ja tää nyt ei ole järin suuri, mutta 9-senttinen lusikkauistin pitkälle lentää, siis menee kertoimella, tuo pääsee vielä takaisin kertoimella pidemmälle kuin sitten tämmönen peruskevyt jiki. Eli vaikka tämä painaa, tämä on noin, olisiko tämä ollut 14 grammanen, niin lentää siis tosi pitkälle. Mutta sitten kun se lähtee vajoamaan, niin se vajoaminen on tosi hidasta, hitaammin kuin jiki, kun sitten hakee vähän puolilta toisille, niin todella, todella tehokas vaihtoehto. Sitten se vinkki numero 5. Oot veneessä, rannalla tai missä tahansa ja otetaan kala, niin sitä ei jäädä ihmettelemään, vaan
me kelataan kalaa ja sitten kun on semmoinen 1,5 metriä siimaa jäljellä, niin me vaan nostetaan, otetaan siimasta kiinni ja se tulee tähän. Siinä on nyt spintupella tommonen komia pannukarkea, se lähtee sumppuun. 6:n superbonusvinkki, että silloin kun alkaa sataa, niin älä vaan lähde kotiin. Pistä sadetakki päälle ja nauti elämästä sieltä. Se on päivän paras ja se otti spintupea. Mä lähden nyt hei paistelemaan nämä kireitä siimoja sulle. Tilaa meidän kanava, jos et ole vielä sitä tehnyt. Me autetaan sua saamaan parempia saaliita. Morjens. Usein puhutaan siitä, että pitääkö ahvenille tehdä vastaisku. Jokainen tehköön mitä haluaa, mutta yleensä ei kerkeä tehdä. Sitten odotellaan, vajotellaan, nautitaan siitä hetkestä. Sitten kun siima lässähtää, kelataan jikiliikenteeseen, taas se kalastaa. Tämä on se hetki, kun se yleensä tärrää kiinni. Ja sitten kun se tärrää, niin nyt vaan kelataan ja nostetaan vapa pystyy heti, kun tulee se hetki. Että ei siinä kerkeä mitään vastaiskua tehdä. Ja täytyy sanoa, että tää on varmaan 200 rammanen. Oi! Se on siinä. Mut se siitä, että saa sen vastaiskunkin tehdä, usein ne kerkee. Eli kun sä tunnet sen täräyksen, jatka kelausta, nosta vapa pystyyn, niin se voi olla tätä. Toivottavasti nää vinkit puree. Tää oli muuten vinkki numero 7. Kaikkea hyvää.